Moikka, mun nimi on Minna, olen Hufschoolin eli Kaviokoulun opettaja. Mä olen Riikka, firman taustatuki. Me halutaan kertoa sulle meidän kavionhoidon verkkokursseista, jotka on nyt saatavilla myös suomeksi. Mä olen toiminut vuolun ammattilaisena jo yli 15 vuoden ajan täällä Australiassa ja useamman vuoden myös vuolukurssien vetäjänä. Mä taas opin vuolun Minnalta noin 5 vuotta sitten ja nyt mä vuolen omat hevoseni täällä Englannissa täysin itsenäisesti. Meillä on verkkokursseja ihan kaiken tasoisille opiskelijoille. Jos sä haluat oppia ymmärtämään kavioita paremmin, taikka vuolemaan joko pienimuotoisesti ammattilaisen käyntien välissä, tai tekemään kokonaisen kengättömän hevosen vuolun alusta loppuun saakka, me voidaan opettaa se sulle. Ykköstason kurssilla puhutaan hevosesta eläinlajina sekä kavion perusanatomiasta. Opit lukemaan hevosen kavioita, tunnistamaan kaikki kavioiden yleiset ongelmat ja ymmärtämään, mikä ongelmat aiheuttaa ja miten ne korjataan. Tämä kurssi on ihan must kaikille hevosen omistajille ja se toimii vuolukurssien ensimmäisenä osiona. Ja sitten kakkostason kurssilla alkaa itse vuolemisopinnot. Minna näyttää sulle, mitä vuolutyökaluja sä tarvitset, miten niitä käsitellään ja käytetään oikein ja miten hevosta käsitellään vuolun aikana. Tällä kurssilla sä opit tekemään pienen viikkovuolun, missä raspataan varvas, seinämä ja kannat. Viikkovuolu on tehokkain tapa pitää kaviot niiden anatomisesti oikeassa muodossa ja se edesauttaa kavioiden tervettä kasvua ja kehitystä. Meillä on myös tekeillä 3. tason kurssi, jolla opit tekemään kengättömän kavion vuolun ihan alusta loppuun saakka. Meidän kurssit on todella kattavat. Tietoa, tekstiä, kuvia ja videoita on ihan järkyttävä määrä ja se on tietysti kaikki suomeksi. Tämän tason opetusta ei ole koskaan aikaisemmin ollut tarjolla suomeksi ja mä oon ihan varma, että sä opit meidän kursseilla tosi paljon ja se mitä sä opit auttaa sua auttamaan sun hevosta ihan konkreettisesti. Löydät meidän kurssit osoitteesta www.hufschool.com ja sivun yläreunasta voit valita sivujen kieleksi suomen. Jos sulla on kursseista mitään kysymyksiä, laita meille viestiä tai sähköpostia, me autetaan mielellämme. Eli ei muuta kuin Tervetuloa kavionhoidon kiehtovaan maailmaan.